Tervehdys kaikille Aroksen katselijoille. Minä olen Arska ja minun seurassani on Oskis. Ja tässä jaksossa, minä sanon tällä kertaa, mä voin sanoa tai tällä kertaa Reimen Areenassa viimeistellään Advanced Liiga ja ensi kerralla meitä odottaakin Expertti-liiga. Mutta meillä on edes eksperttejä, meillä on mestareita. Meillä on Master Rank tähän ja Master League tähän jossain. Ja nyt Capture the Fly ja Lams vuorossa ja Timberwoodiin Capture the Flyta vetää Oskis. Ja hän juoksuttaa tänään uutta skinia, joka avattiin viime episodin lopussa, eli tämä Teensien skini. Tämä on tämä. Ja nyt jos hyvin muistaisin, missä sen kärpäsen paikka on, kyllä minä muistan, missä se on. Voisitko myöskin esitellä vähän tätä rataa tuolta kallion puolelta, koska me ollaan käynyt siellä ollenkaan. Älä ota mua kiinni, hei, mä haluaisin takaisin. Hei. Takaisin, tuu takaisin. Takaisin nyt, hei. Kuulitko? Noin. Se on minun. Miten se sai sen sulta noin äkkiä? Mitä poika? Se sinulle kuuluu, Razorbird, mitä minä teen? Äkki pois! Tuli linjalta! Yes. Niin, nyt mä pystyn näyttämään täällä, niin otetaan Timberwolves näyttää täältä sisäpuolelta. Täällä on hieno, jos yrität takaisin käy, sit se kävelee oudosti. Kaikki hahmot kävelee oudosti, jos yrität takaisin. Ja tää on myös hyvä keino backpackata ja mä aion tehdä sen. Ihan vaan mä aion juoksuttaa. En pysty siihen. Ollaan pois tulilinjalta. Juokset vaan ympäri kenttää. Et saa kiinni, mä oon parempi juoksija kuin sinä. Pelin nopea hahmo vastaan pelin yksi hitaa hahmo. Heippa. Ei maada mitään. Ei maada mitään. Anno sulle yhden arvopisteen. Ja siitä syystä kun itse mokasin. Mut se sai napattua sut. No joo. Se ei antanut täyttä dominaatiota, mitä me näyttiin Pekinerissä. Ja sitten sinä saat hoitaa tuon Dawn Sandy Lumsin, mutta vaihdas ensin hahmo. Otetaan hahmo. Meidän siinä menee asioiden edelle. Meidän sit menee asioiden edelle, mutta ei se mitään. Otetaan Taini tästä näin. Kawaii, Feri. Kawaii! Ja Lyt. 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 Oi voi. Viimeinen hahmo, katsotaan avataanko se niin vielä tämän episodin aikana. Saa nähdä, avataanko sitä edes ollenkaan tässä. Ja siellä on kiva koristeltu lumpsaa koko kenttä. Ja mä en osaa juosta. Ja me ei lauleta tahdissa ton soundtrack, tai niinku... Tän tahdissa me ei lauleta mukana, koska meillä on headsettiä päässä, se vaan on tossa tukena, äänen tukena. Oletko me rehellisiä? Nyt voimme puhua hetken tästä uudesta hahmosanimien tilistä. Kyllä lapsena tuli paljon dissattua tiliä, emmekä paljon sitä käyttää, mutta nyt se on vähän silleen... Ei sillä ole enää niin väliä. Meillä ei ollut tapana pelata tyttöhahmoa ja poika, koska no, se on yleensä ollut se, pojat on poikia, tytöt. Pojat on poikia, tytöt on tyttöjä, niin. Mutta nyt meille on ihan se ja sama. Mitä, onko tyttö vai poika tai mies tai nainen? Tai sukupuoleton? Niin se on... Mitä? Millä? Millä heitolla minä tuonne menin ympäri pyörittelemään yliileuppia? Pileuppi on kasautunut. Se ja sama nämä lumpsit kasautuvat minun mittarissani. Mä oon huomannut, että Advanced, kun katsoo, jos ei kiinnitä tosi yksityiskohti huomenna, kun katsoo noita lumpsia, niin tuntuu, että niillä ei olisi edes silmiä. Ne on sulautunut siihen niin kuin auringon valoon sillä, että ne on vaan hohtavia. Kärpesiä. Tällaisia kärpesiä. Niin sanottuja hotaruja. Hotarpeja. Eikö siinä glitchireitillä ollut tuossa Raymanissa siinä M-versiossa? Oliko siinä näissä? Mun muistaakseni ei siellä taidu olla. Koska se on semmoinen ekstra reitti, siellä voi olla lumpsia. Sitten se vähentää sen yhden lisää lumpsin tästä kentästä, jos siellä olisi ollut. Täytyy itse tarkistaa joku. Lennä tili lennä. Katso kuinka jäljessä Razorbeard on. Hidas. Hänellä on toinen jalka tehty. Kuinkahan nopea tili on, jos Teensies on tämän pelin niin kuin nopein hahmo? Tili on se toisiksi. Tili on
ihan semi hyvä vauhti mun mielestä, että niin kun... Että tuota... Neljä vailla. Ja lisääri lumpsit sieltä sit jostain. Jos jaksat poimia, ei ole pakko. Mä poimin kaikki. Kaikki on lähellä, kaikki. Oi! Gotta collect them all. Gotta catch them all, Pokemon. Gotta catch them all. Rayman. Menikö mä tuolta ylhäältä jo? Menin. Tämä vallihauta. Juoksuhauta. Hän jää jumiin! Meri vie mukanaan. Veri vie mukanaan. Vereni vie minut mukanaan, kun aika on. Ja tulee levottomaan. Kyllä mä taisin unohtaa tuolta yläreiltä nyt muutaman vuoksi. Ei se mitään. Meillä on kaksi lisälumpsia, niin kyllä. Minne ovat kadonneet lumpsit 3, 4 ja 5? Ei siellä ole semmosia enää. Kuin ei. No, on rietty ne jo. Noniin. Nyt on plus 2 tähteä. Se oli ihan syvältä, kun mä en saanut ja kaikki nopeet kierrokset. Ja siellä kawaii tili vetää. Ja hidas. Partaterä parta. Partaterä parta. Ratsor on partaterä. Niin tuolla. Niin. Tai... Razor olisi ollut pahempi. Amikali Razor. Taas. Mulla Monster Glowbox. Ja pistäs juosten Lotteri Canyon. Ja musiikki on sitten Pekinner liiga Globaxi, koska laitettiin mansikka puuku päälle. Totta. Ja sama koski, jos olis ottaisu se uus Tensy tai sit Henkman 800 se vihreä. Kato Rayman, ystäväni. Jolla on, joka on se järjen ääni. Ei välttämättä. En joka vei mun biisin. Mä haluan mun biisin takaisin. Toi tyhmä kivi pilas kaiken. Tyhmä kivi. Rolling Stones. On se yhtyä. Mä sun ständi. Part vitosessa. Ei kai tämä ollut joku jojo-meemi tämä koko Let's Play. Ei. Tuo pyörivä kivi on jojo-referenssi. Miten se järjitti sut? Millä todennäköisyydellä, saanko kysyä? Millä soteella? Mä haluan mun johdon takaisin. En sitä kaksimielistä johtoa. Mä annan sen johdon sitten tämän session jälkeen sulle takaisin. Nimittäin laatturin johdon. Hei, nyt Globax, lopetat sen pelleilyn. Meidän pitää voittaa sun paras kaveri. Mansikka. Sun bestis. Sä et halua tarjota Remelle mansikkaa. Sä evät mansikat tänään. Ei, meidän pitää tehdä se. Vedin hutti. Täällä on liikaa lumpseja. Otas nyt niitä lumpseja mukaan se poika. Hutti. Nyt näytettiin alareita. Poikotoin kovalla kädellä. En tykkää. Aloittelijalle annan teille sensuurin. Koska mä oon sensuuri. Minä mainitsin vahingossa Oskiksen oikean nimen ääneen. Mä oon niin väsynyt, että mä en enää tiedä. Onneksi mä olen editoija tässä kanavalla. Minä toimin editorina. Musta tuntuu, että sä nyt laiminlyöt näitä sun lumpseja aika kovalla kädellä. Niin, sä et ota niitä yhtään. Sulla on aika kova. Tuntuu, että... En mä halua voittaa tätä. Haluat glitsata tämän. Ei. Ala heitillä äkkiä. Jäädyt ympäs sinut. Nyt nopee. Nyt pitää lumpsit kerätä. Lumpsia yläpuolellasi. Ota kaikki lumpsit. Olen vähän pettynyt, jos et saa näitä kaikkia lumpsia kerättyä tästä radasta. Jos sitä saa, sitä saa kyllä nyt itsekin olla vähän pikkasen pettynyt sit, jos ei saa edes kaikkia näitä. Siellä oli lumpsi. Ei, siellä oli lumpsi siellä takana. Ei, siellä vasemmalla puolella olisi ollut yksi lumpsi. Ei joskin, sä et saa mokata, että sä oot mestari tässä pelissä, sulla on... Ja taistelu lopusta. Noniin, nyt on olla. Nyt et päästä Raymania ohi. Ja Oskis jätti kaikki viisi loppua keräämään. Oh yeah. Mä olen vähän pettynyt Oskis sinua, kun vähän kuumotti, kun...
Sun piti ottaa ne kaikki. Saat olla pettynyt, vai kiinnosta, me voitettiin. Voit kerran koettiin. Me voitettiin. Hiljaa. Hiljaa. Minä otan sitten kontrollit ja... Otan kontrollit. Otan kontrollit. Tietysti unionista. Otan tämän. Me lähdemme nyt suosimaan sitä Advanced Leaguea. Advanced League. Ja niiden kuoria. Meinataan nyt siis Henkman 200, Henkman 1000 tiin siitä ja... Ihan yksi riittää. Yksi kumiluoti. Rabba Bule. Millä... Ei se kimpos taas. Gomudan. Jos se olisi japaniksi tuo. Mä... Ei. Ei! Nyt sä sai sen. Ei. Kauheeta, ei. Nyt. Nyt. Mä otan alas. Juokse ku hullu. Mä en juokse. Juoksutan niitä aivottomia. Ei ne on aivottomia, kun ne on hyvin viisaita tietokoneita, ne on parempia kuin aloittelijat. Nyt minä otan rightful itemini takaisin. Ja annoit henchmanille ensimmäisen säälin. No ei se nyt osu. Toinen sääli. En anta enempää teille. Ei. Tää on tiukkaa. Mitä enemmän täällä on, sitä vaikeammaksi se tulee. Ei mun ratkaa tähän hommaan. Mä juoksen tätä ympyrää, eikä ne sitä sieltä saa. Helppona. Kyllähän se tästä sit. Tuosta vaan sama patterni, niin kyllä se siitä sit menee. No niin, tili sai se. Aha. Tilipäivänä. Nyt on tilipäivä. Ei vitsi. No, ei meidän tilipäivät ei oo muuta. Ei oo lähellä. Ei oo vielä viikkoa. No vielä, ei oo vielä viikkoa. Onko viikon jälkeen vasta? Kohta tulee balkaa ja kohta mulle tulee 10 piste. Ei! Otan takaisin. Sillä on ihana naama tolla. Mä hänen tässä. Ja siinä vieressä. Parempi malli voittaa. Parempi malli voittaa. Ja tuleeko meille uutta hahmoa? Antakaa meille uusi hahmo. Kun ei tule. Kun ei tule, niin ei tule. Se on Palm Beachin Capitalille Fly. Toivottavasti ei ole. Oliko siellä yksi vai kaksi tekoäly? Tässä oli kuitaakseni kyllä kolme, että... Ei oo tosi. Mutta no. Ainakin eivät ole Reiman kakkoset. Ei kun on omat kasvat. Tämä nimenomaan ovat Reiman kakkoset. Tulkaa hakemaan, pojat. Ette osaa. Ja nyt me leikitään rampoliinilla. Miten tänne. Mitä te ette täältä saa? Sitten toiselle puolelle ja trampoliinille hyppää tuonne sillalle. Minne noi äijät ei osaa tulla. No niin pojat, tulkaa hakemaan. Typerät pojat. Ja kato, ne pääsi sentään, ei ne niin tyhmiä oo. Nyt me kyllä saamme. Ei saa, mä pompin kuin jänissä. Mä oon kettu. Henk, mä oon kettu. Kettu häntä kainalossa. Oi oi. Kauheesta kumisateesta. Päästääkö? Kumisade ja... Sietämä sattaa! Kyllä! 10-0 arvoa anneta! Ei. Ja kenkäkin katsoa hienosti koulutuksia. Ei riitä seittelyt! Ei riitä! Ja me saadaan reilta! Ja me debytoimme hänet saman tien Looms Fightyyn. Reisorin vaimo, joka on yhtään! Jolla on oravan hampua! Hän on kauhea! Hän on kauhea vaifu! Kauhea vaimo. Menee ääni. No kauhea vaimo. Niin, paitottakaa vaifu. Tuleeko nyt mies? Tuleeko aviomies? Ei. Mä oon naurettu. Vaimo näkyy. Vaimo kyykyttää. Amiraali aviomies. Kyllä vaimo kyykyttää. Kaulimella. Kaulimella. Mikseivät ne ranskalaiset keksineet tätä? Ai vitsi tätä reittiä, kun ei pääse. Olisiko sun sittenkin pitänyt antaa ne kontrollit minulle niin kuin sovii viime jaksossa? No olis pitänyt. Mä en osaa Thousand Waterfallsia. Tää ei oo myös mun lempikenttä. Tässä on myös erikoista se, että Razor Wifein musiikissa kuuluu
oopperalaulajan. Hän on siis jonkinnäköinen oopperalaulaja. Hänellä on... En pidä yhtään siitä TV:stä. Se on vähän kringettävää, että tota... Miten... Ja Razor Wife kuottaa jossain kohtaa aika miehekkäänä, kun se tulee semmonen vähän matalampi ääni tältä rouvalta. Rautarouvalta. Oliko tämä sinun Outrun-referenssi mahdollisesti? On se. Terveisiä kaverille, joka keksii nimen Rautarouva. Näkeekö mun silmäni oikein, että Teen siis glitsasi just muutaman metrin päähän? Näköjään glitsas. Jää jumi sinne, ole kiltti CPU. Ole kiltti ja jää siihen. Ei me tässä jää, kun Reima Areena on eri peli, muistatko? Niin, mutta kun se yksi jäi sinne, muistaaksä? Siinä, kun aloitettiin tää se oli Advanced League. Oli... Ei nyt tämmösiä. En mä halua resettääkään tätä. Oi, pidä. Yes. Nyt kuumottaa vähän sunkin puolesta, että pääseks sä voitan. Kyllä mä voitan tämän. Mä olen mestari. Ei hävitä, me ei hävitä tätä. Me ollaan mestareita tässä pelissä. Tää on ihan normaalia. Siellä se menee nyt. Tää on ihan normaalia. Juokse, vaimu. Siellä sä saat sen kiinni. Me oot päästy kuulemaan vähän aikaa tämän no niin. Temeä. On vaan hyvä, emme kestä sitä kringettämää musiikki. Mutta emme anna se. Se ei ole se syy antaa tinsisi voittaa, jos emme tykkää sitä kringettämästä biisistä. Teen ohituksen. Hei! Millä? Hei! Mä otan sen takaisin. Mä johdan vielä kumminkin. Miten se on mahdollista? Kysyy mestari. Toiselta mestarilta. Sillä on ne kaikki kumiluolit. Mä aina unohdan, että toi on toi... Oi, nyt on kovat! Nyt oli kovat piipussa! Nyt oli semmoset kovat piipussa, että näytin, että mestarille ei potturilla. Ja suoraan ansaan. Mennään. Askiers. Maaliin. Apua. Auttakaa. Ai apua. Auttakaa. Ylös. Enkeleillä on multa viesti. Hiivi sinä Teen siis hiljaisuuden maahan. Mä en halua hävitä tätä sen takia, että mulla ei ole lumpsei. Ei! Minä en häviä tätä kisaa. Minä voitan tämän kisan. Mikä helveti. Anteeksi. Mikä ihmeen töissä se oli? Siinä lopussa. Riittääkohan toi yksi? Oi kyllä nollilla mennä! Ja siihen niin! Ai! Toi on hieno, jos se käristi se. Jessestejä. Se oli siinä. Advanced League on voitettu täpärästi. Kniaukset ja... Kauhea ääni. Ei synkannut. Mennään pois! Äkkiä! Saadaanko me uusi hahmokuori? Avataan Spooky Towers! Se bonus liigasta. Mutta siihen on vielä aikaa. Tässä jaksossa. Se tulee olemaan maailman suolaisin paikka. Niin tulee. Jopa mestare, näilläkin mestare konkkarelle se on kova paikka. Meillä on nyt kaikki hahmot tässä pelissä. Ja ensi kerralla jaksosta 7 aloitetaan... Valotamme Expert Leaguean reisille ja Loomspringille, joten oikein paljon kiitoksia Advanced League-jaksojen katsomisesta. Me näemme Experttien liigassa ensi kerralla, joten se on meidän puolesta. Morjens! Morjens!